My main goal is to blow up and then act like I don't know nobody. Yeah. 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 Mr. Nugget Man. Mä kävelin markettiin. Siellä oli pikku poika. Mä katoin toisella puolella katua, siellä oli vittu koira. Ja kun mä katoin sen rotu, se oli rottweileri. Ja sen ääni oli semmonen, että se teki tämmösen. Miau, miau. Miau, miau. Niin, ja missä on, että huoneessa on kuuma, niin mä katoin sen pippeliin. Mä katoin sen koko, mietin mikä tuuma. Mä katoin sitä ja mä mietin, että se on semmonen chicken nuggetti. Sit meitsi alkaa vaan safkaa spagetti. Joo, safkasin spagetti. Mietin mikä Northside nuggetti. Kato meitsi. Kuuntele, kun mä räppään nopee. Mun italli ei oo hopea. Kuuntele tää. Mä kävelin alas kadulla ja mä näin pienen pojan ja mä annoin sille vähän ja vähän ja se antoi mulle takas vähän ja vähän ja vähän. Ja sit jatkoi vielä, se antoi mulle vähän ja vähän ja vähän ja vähän Niin, kuunnelkaa noit barsei. Mä nuolasen vaan balsei. Niin, kuulitte ton juustosmegma dippi. Oh, Mr. Smeggy Man, fuckle my anal. Ja nyt kuulette kun Jamin tuuletin alkaa tekee ääntä. Se alkaa vääntää. Niin, tässä kuulitte meitsin sairas biisi. Parental advisory. Make sure to fucking domestically abuse that subscribe button and fucking rape that like button. Hear me?